Ja tietysti se tarkoittaa sitä, että jos alkaa tuulla, niin silloin tuo pilvimassa liikkuu vähän nopeammin. Ja katsotaan sitten, mistä suunnasta se liikkuu. Satolla ongelmia. Ja siinä on niin Takuma Sato vähän linja leveäksi. Ja niin kuin näkyy, niin kyllä se on tosi liukasta. Että siinä ei ole kuin yksi tiukka linja tuossa noissa nopeissa paikoissa. Ja heti kun